kun mä sanoin sitä, että mä teen myös petsivideota, niin tästä tulee nyt sellainen, että mä esittelen mun tavarat. Että mitä mä oon saanut. Ja mun lempipetsejä. Mä sain eilen tai löysin jostain tällaisen. Jatketaan tästä. Eli tosiaan, sori taustaäänen. Ja jatkaa sillä mun isoveli tai pikkuveli on vähän nyt raapaillut mua ja tälleen. Eli se uusi petsi, mä löysin sen jostain. Tää on tosi söpö. Tällainen. Ottakaa. Jatketaan. Tosiaan tällainen söpö kissanpentu. Sitten mennään niihin mun lempipetseihin. Lempi. Eikä nää oo vaihdossa. Onko selvä? Mä en vaihda mun petsejä. Ennen kuin mä saan mun vanhemmilta luvan. Mä oon vasta 9-vuotias. Että mä innoin. Jos mä päätin, että muuten mun mukaan kun mä menen viraan. Kohta mä mennään myös laivalle ja sinne hyvä jutu. Ja jatketaan videotaan kuvaamista. Mä sain noin. Miksi? Siksi. Ja toi toinen lohikäärme on tarkoitettu sulle. Mikä ei oo väri. Älä Mulla ei ollenkaan välitystä! Sulla on värityskirjoja. No niin, violalla. No et ainakaan saa noita. Mä sain ne Sandralta. Kristiinalta. Jonka kanssa mä tehdään YouTube-video. Voit kuule tuolla rohkalle. Sandralta. Mä sain ne kaikki. Tää on mun yksi petsi. Tai mä valastan. Au! Älä vie! Et sä voi väärätä. Iskä jäi. Sori, mun veli. Ei murhaan sut. Ai! Tää, koska tää on niin söpö. Ei antaa monesta pelejä. Tää on tällainen, täällä on tällainen omena, mistä se on haukannut. Tää on tosi söpö. Täällä on tällaiset, tää ei näy kauheasti. Siinä on tällainen ruske. Tällaisia yksityiskohtia ruskeella. Ja tällaisia leikkiä, mutta vähän tää on mennyt pilalle. Mä oon yrittänyt maalata tätä, niin nyt on vähän sitten ei näy, mutta yritän siitä kaikki voimia pestä, eli se on tosi söpö. Seuraavaksi on tällainen lintupetsi. Silläkin meni LPS-meikki vähän perällä, kun mun piti tehdä eyeliner sille. Tosi paksu sellainen. Näin, sitten tuli tällainen. Tää on tosi söpö. Mä tykkään ainakin siitä. Sitten tällainen arsu. Siellä on LPS ja reikä. Nää kaikilla lukee LPS ja ne on reikämäisiä. Tää on tällainen tosi söpö ja tää tuo mun mieleen söpöyttä ja ystävyyttä. Koska tää on näin söpö. Täällä on niin ihanat silmät. Ja sitten on tällainen, tää on sen Britneyn siitä Little Pet Shop-ohjelmasta. Tää on se Britneyn. Koska täällä on tää vaalea. Ja tää on tää Britneyn lemmikki. Tää on tosi söpö. Sitten mulla on tällainen pupu, jolle mä oon tehnyt eyelinerit. Tää on tosi söpö, tää pupu. Sitten varmaan maailman söpöin mun petsi.
tällainen ja näin. Moikka! Mä menen